No niin, meidän vieras on saapunut paikalle, eli Sneaker Passin perustajista Scott Gold. Hyvää päivää, aamupäivää. Huomenta, huomenta. Ja pieni esittely tästä Scottista, eli Scotthan on 21-vuotias Siuntiosta. Kyllä. Ja yksi kolmesta Sneaker Passin perustajista. Juurikin näin, että siis kaksi muuta niin on Paavo Jokinen ja Besnik Konjuhai. Toivottavasti mä sanoin Besnikin nimen oikein vuoden jälkeen, mutta joo, joo. Ja teet myös ohella paljon muuta. No vähän kaikenlaista, joo. Niin, oot kiireinen tyyppi. Ja kerro vähän Sneaker Passista, miten se sai alkunsa? No siis näitähän vastaavanlaisia tapahtumia tehty niinku ympäri maailmaa niinku tosi pitkään. Ja sit mulla tuli itse asiassa se idea siitä, että kun mä oon ennen harrastanut kilpatanssia ja yksi mun norjalainen tanssikaveri, niin se laittoi jonkun postauksen silloin niin kuin omaan blogiinsa silloin, että se oli ollut vastaavallisessa tapahtumassa Norjassa. Ja mä mietin, että tämä on aika siisti saada Suomeen, että jos tämä onnistuu Norjassakin, että ne saa niin kuin 600 ihmistä paikalle, niin varmasti voisi Suomessakin toimia. Ja sit siitä vaan niin kuin, mä olen semmoinen, että mä vaan alan tekemään sitten sen enempää, että mä sen illan googletin vaan, että onko vastaavanlaista tapahtumaa Suomessa, mikä muut vaan mennyt ohi. Ja no ei ollut. Mä otin yhteyttä Paavoa, sit Besnik tuli aika nopeasti sen mukaan kanssa, ollaan tavattu noiden kenkäfoorumien kautta, niin sit se oli aika luonnollinen, että sit me alettiin vaan tekemään. Niinpä, elikkä sulla on paljon kenkiä, sä oot kenkäfriikki. Joo, siis vähemmän kuin ennen, siis joo. Niin sanotusti pyrkinyt vähentämään, mut siis niinku joo, että kyllä mulla oli joskus kolminumeroinen luku, mut nyt puhutaan jostain 40-50 parista. Okei. Onko tämä kenkäilyharrastus ollut sit niinku ihan tosi pitkään sun elämässä? Siis jostain yläasteelta asti niinku mä muistan, että mä oon ekan kerran ajatellut, että valkoiset Air Force Oneit ihan törkeän makeet. Sitten menin lukioon, oltiin Roosa sun kanssa samassa lukiossa. Ja niinku, shoot out! Hyvä märsky. Ja niinku, oltiin märskys ja sitten siellä mä lupasin aika paljon viettää aikaa noiden koripalloilijoiden kanssa. Ja sitä kautta sitten tuli noin Jordanit ja sitä ehkä kautta kans, kun 16-vuotiaan aika tekee niin kuin enemmän töitä silloin kouluohella, niin sitten tuli vahvemmin vielä mukaan oikein niin kuin sneakerit. Et siihen asti oli vaan se, että sulla oli se yksi hyvän näköinen pari, koska ei ollut varaa enempää niin kuin ostaa silloin nuorempana, mutta nyt sitten kun on mahdollisuus ostaa enemmän, niin sitten on myös käyttöön mahdollisuuden hyväksi. Kyllä. Joo. No miten, kun mekin ollaan tämmöisiä kenkäfriikkejä, niin kerro vähän, että miten Sneaker Pass sitten eroaa muista tällaisista tapahtumista, tai mitä erikoista siinä on? Meillä on se iso eri, mikä meidät erottaa muista, on se, että meillä on tosi paljon liikkeitä ja brändejä mukana. Jos mennään vaikka Ruotsiin vastaavalaiseen, niin okei, se on Kaliruts-järjestämä, mutta siinä on pääsääntöisesti tämmöisiä niinku harrastelijoita, jotka tuo omat kengänsä myyntiin. Meillä ei Suomessa ihan niin vahvaa vielä se, niinku, että meillä olisi semmoisia harrastelijoita kuin satoipareja. Niinku, meillä on vähän semmoisia, mutta sitten ehkä ne enemmän pitää ne. Niinku, mutta sitten just, että Ruotsissa se on tosi paljon vahvempia, varsinkin Englannissa, mikä on niinku, ehkä Euroopan suurin sneaker-maa, niin niillä on tosi vahvasti, että siellä mä olin ollut monta kertaa Englannissa näissä vastaavallisissa tapahtumissa, niin siellä on oikeastaan vaan näitä, sitten siellä on joku kenkäputsausbrändi paikalla, niin sillä se erottaa meidät tosi paljon. Sitten meillä on kans, meillä tapahtuu kaikkea muuta, meillä on esiintyjiä, meillä on tämmösiä puhe, niin kuin, mikä se on siis, keynote speakers, tämmösiä, niin kuin, että ne juttelee niin kuin kengistä ja muodista ja tämmöistä. Ja nyt me halutaan kans tuoda tosi vielä enemmän niin kuin tuleville vuosille niin kuin vielä taidetta mukaan, musiikkia mukaan, vielä vahvemmin vaatetta, että se ei vaan jää siihen kenkäjuttuun. Joo, wow. Niin teillä oli viime vuonna, jos se muista väärin, oli Elastinen. Joo. Esiintymässä. Ei esiintymässä, siis meillä on niin kuin noi iso kiitos Rähinä äijille, ne on aina niin kuin supportannut ihan alusta asti, että niinku meillä on ollut sitten enemmän esiintymässä näitä nuorempia räppäreitä, että just, että meillä on viime vuonna Kledos, Pastori niin Pike, meillä on ollut Töölön Ketterä, Noakin, tämmösiä. Sitten meillä on ollut just Brädi paikan päällä, Elastinen, Uniikki, Markkanen, tämmösiä, niinku sitten, et, jotka on tullut vaan supporttaa. Ja tänäkin vuonna paljon varmasti monille tuttuja kasvoja tulee taas, että toi on kuitenkin tommonen, mitä kiinnostaa monia, niin silloin niin se on aika helppo tarjota sit niillekin niitä lippuja. Varmasti. Onks toi niinku, että tämähän on toka vuotta nyt Suomessa? Kolmatta. Kolmatta järjestetään. Niin onks niinku tää semmonen nousu
suhdanteinen? On. Paljon ihmisiä enemmän joo. tulossa mukaan? Ja joo, siis niinku, tosi kiva nähdä, että niinku esim. Meidän VIP-liput, vaikka meillä oli 5 kertaa enemmän niitä myynnissä, niin ne meni kuitenkin kuukauden nopeammin myi loppuun. Et se on niinku tosi siisti nähdä, että se kysyntä selkeästi kasvaa koko ajan. Et ekasta vuodesta kasvettiin noin 40% myydyslipuissa ja veikkaan, että nyt vielä enemmän, että toivottavasti päätäisi siihen 2000 lippuun saatais myytyä. Oh, wow. Missä tämä tapahtuma tapahtuu? Suvilahden kattilahallissa siinä Kalasatamassa. Joo, se oli joka vuosi siellä? Itse asiassa ekan vuonna se oli Konepajan Bruunossa, mutta sitten tuli semmoinen niinku, no, meille onnekas ongelma, että se jäi liian pieneksi meille. Sitten jouduttiin siirtyä isompiin tiloihin, missä sit voidaan enemmän toteuttaa itseämme. Toi Suvilahti on ollut siis ihan älyttömän hyvä meille just siitä, että me siinä pystyy, siinä on enemmän tilaa, me pystytään tekemään siihen kanssa vähän ulos jotain, aika vähän sinne ulos, mutta kuitenkin, että siinä enemmän tilaa ja siellä on ne yläosat ja tämmöiset, mihin saa sitten lisää vielä juttuja laitettua. Joo. No miten onks jotain, mikä muuttuu niinku nyt tälle vuodelle? Onks jotain tosi spessua tulossa? Siis joo, siis tosi paljon tosi siistiä, että niinku se mikä on ollut tosi makea tänä vuonna, kun ennen se on ehkä enemmän ollut, että nämä kaupat ja brändit on tullut myymään pääsääntöisesti, niin nyt selkeästi on mennyt siihen suuntaan, että ne haluaa tulla, että ihmiset, niinku, niillä on tekemistä, niillä on niinku enemmän sisältöä siinä standissa, että se ei ole vaan se, että meillä on kengät tässä myynnissä. Koska se on, no yksinkertaisesti kuka tahansa voisi tehdä sen, että niinku, jos mä tekisin kenkäbrändin, mä voisin tuoda sen, että hei, tässä on nämä myynnissä. Mutta sitten, että nyt, että siellä on ihan niinku, periaatteessa ei edes liity suoraan kenkiin, että esim. Fila tuo niinku Scalectrix tämmöisen autoradan, sinne se ison, sitten siellä on Stanse tuo semmoisen sukkakone, että sä heität niinku likaset sukat sinne sisään, saat uudet puhtaat tilalle. Okay. Siellä on kaikki Wheel of Fortune, pelikoneita. Meillä on Vanssi tuo tatskaajan, kaikkea tällaista. Pitäisi varmaan itsekin ottaa uusi leima nyt. Et kaikenlaista tollaista. Niinku, sitten noi just meidän niinku mediayhteistyökumppani, esimerkiksi Fiitti, tuo esimerkiksi chillailualuetta, sama Remedy. Mikä tää on tää Mitchell & Ness, ne julkaisee niinku tän Jordan, Michael Jordan niinku sen pelipaitamalliston nyt ekaa kertaa Euroopassa. Niinku tuo meidän tapahtumassa ekaa kertaa, niin sekin on tosi makeet, että siellä on raettu 30 paitaa. Wow, okei. Okay. Mä innostun tästä niinku koko ajan vaan enemmän, kun tulee tämmösiä. Ja mun on pitänyt kysyä, siellähän on näitä kenkäpuhdistuspaikkoja. Onko ne maksullisia? Ei. Oh my god. Sekin joo. vielä. Joo. Mä nimittäin tarvitsin, mä kävin just mun kengät läpi. Joo, tuut vaan sinne, istarat tuoliin ja ne putsaa sun kengät. Luultavasti joudut jonkin verran jonottaa, ainakin viime vuonna oli aika niin kuin iso kysyntä sille. Mut kannattaa tulla ajoissa. Viimeksi meillä oli 1,5 kilsan jono, kovattiin ovet. Et niin kuin, niin. Ihmisiä riittää. Kyllä. No onko sit tämmösen, niin kun tällaisen tapahtuman järjestää, niin onko siinä miten paljon duunia? Meneekö siihen kuinka paljon aikaa? Siis kyllä nyt varsinkin viime viikkoina niin kuin kuukausina, että vuoden alusta asti on ollut tosi paljon hommaa koko ajan. Niin kuin, ja sitten se on aina se, että se mikä on näissä jutuissa ehkä se ärsyttävin osa on se, että sä joudut odottaa. Sä et pysty periaatteessa, että sanotaan se, että sun pitäisi rakentaa talo. No sä menet rakentaa sen talon. Mutta sitten kun sun pitää tämmöinen, että se on niin paljon yhteistyökumppaneita tämmöistä, niin sitten joudut venää ihmisten vastauksia. Se on se, että se no, et nyt varsinkin on vähän ehkä huono aika, että just ollut pääsiäinen, ihmiset on lomalla, nyt on vappu, ihmiset on lomalla, niin sit se on taas se, että voi taas tulla vähän kiire ja vähän ehkä harmaantuu hiukset lisää vielä ensi viikolla. Niinpä, sait sä yhtään lopeltua pääsiäisenä? Todellakin. Sait lomailtua? Tosi hyvin lomailtua. Oi vitsi, eikö sulla yhtään töitä? Häh? Eikö sulla yhtään töitä? Ei ollut, tai oli vähän töitä, mutta siis kaikenlaista tekemistä, mutta sai tosi hyvin kanssa ottua rennosti. Ihanaa. Joo. Sulla on myös koira. Mulla on koira. Mitä koiralle kuuluu? Sille kuuluu oikein hyvä, se saa pentu itse asiassa viikonloppuna. Eikä. Oi vitsi. Kyllä. Toi on sepä. Joo. Bonita. Joo, se tähän hyvään tilanteeseen tuli muutenkin tää. Kun ei muutenkaan kiire, niin sitten vielä ne pennyttää. Niinpä niin. Minkä rotunen bonita on? Bostoni. Niin onkin. Sitä mä jo yritin miettiä. Kyllä. Eikö tullut mieleen? Kyllä. Mut hyvä. Kuuntelet kaupunkiradiota, kello on 9:19 ja studiossa höpöttelee Messiaa. Emmis. Ja meidän vieras, eli Scott Goldin kanssa ollaan juteltu tässä jo pienoinen hetki
Sneaker Passin perustaja. Ja tota, joo. Joo. Jatketaan. Joo. No tota, mitä sul menee noin niinku muuten? Nyt käytiin aika hyvin läpi toi Sneaker Pass ja siihen liittyvät asiat. Joo, no siis tosi kiireinen kevät ollut. Et niinku, kun just tekee toi Sneaker Passia, se nyt aina keväällä siis kiihtyy se tietenkin paljon tapaamisia ja sit yrittää vielä hoitaa kouluukin ja päiväduunia ja iltaduunia ja tämmöstä, niin kyllä tässä kiirettä pitää, mutta sit kun tykkää mitä tekee, niin sit se taas tuntuu sille tosi kivalta, että ei tunnu sille kiireiseltä, vaan tuntuu enemmänkin vaan sille, että mulla on koko ajan jotain kivaa tekemistä. Et niin kuin, joo, se on silleen aika niin kuin tosi kiirettä pitänyt, että nyt on ollut hyvä se, että ei ole enää ollut kipeänä, niin että se on. Ja saanut polvenkin jotenkin kondikseen, niin se on ollut kiva. No niin, joo. Sulla on ollut vaikka mitä tapaturmiakin polven kanssa. No joo. Onko se, mones leikkaus se nyt oli? Kolmas. Kolmas leikkaus, joo. Ja mitä sulla on ollut rikki siellä? Etu- ja sivuristiside ja kierrukka revenny ja polvilumpiostirtoisuuspala ja. Semmonen keissi. Kyllä. No mutta hei, sä hirveästi luettelit tossa, että mitä sä teet, niin tutustutaan vielä vähän enemmän, eli sä käyt myös koulussa. Mä käyn koulussa myös. Mä opiskelen toista vuotta Helsingin yliopistolla valtiotieteitä ja politiikkaa ja viestintää ruotsiksi. Okei, okay. Niin, eli oot sä finlandssvensk? Mä oon mä oon käynyt siis peruskoulun ruotsiksi, että niinku siltä puolin, että joo, puhutaan kotona ruotsia. Joo, okei. Okay. No mitä mikä susta tulee isona? En mä tiedä vielä, toivottavasti onnellinen. No hei, tää on se aina on hyvä ihana tavoite kaikille. Niin, joo. Ihana vastaus. Et niinku, en mä tiedä, siis toivottavasti mulla on vielä 20 vuoden päästä semmoinen fiilis, että ei haittaa vaikka olisi kiire, että on tosi kivoja asioita mitä tehdä. Niinku, toi tapahtuma-ala kiinnostaa tosi paljon. Myös kiinnostaa ihan sit niinku poliittinen ala ja niinku, sit niinku yhteiskunnan vaikuttaminen, mut ei ne kai mikään oikein toisia sulje pois. Ei et niin. Et se on niinku se hyvä puoli. Mut joo, se olisi kyllä iso tavoite se, että olisi onnellinen. En mä halua sanoa, että musta tulee tää ja tää, mutta enemmänkin se, että on kivaa ja mielekästä tekemistä koko ajan. Mm. Oletko sä miettinyt, että voisitko sä yhdistää noi kengät, vaatteet, muoti, tapahtumat ja sitten on niinku poliittisen näkökulman? No, en ole ehkä niin pitkälle vielä miettinyt. Et siis voi varmasti sitten jotenkin, niinku, ja sekin varmasti auttaa sitten niinku, ymmärtää niinku taas yhtä, niinku ehkä, koska tämäkin on vahvasti niinku miesten keskuudessa nämä kengät ja nämä, niin se on ehkä semmoinen myöskin niinku, nuoret miehet tosi usein niinku, kanssa syrjäytynein niinku, osa yhteiskuntaa, niin se on varmasti semmoinen, että jos saa niille äänen eri tavalla, niin se on kans sellainen tavalla, mutta en mä muuten sitä hirveästi ole vielä miettinyt. Että joo. Katsotaan kaikki ajallaan, että hoidetaan se koulupaketti eka. Mm. Niinpä. Eli sulla on koulu ja sit sulla on työt, eri työt. Joo. Minkälaista? Niin kuin, mä teen parin friendin kanssa, tehdään yökerhotapahtumia noin 150 tapahtumaa vuodessa. Et niin kuin, varmaan minkä ihmiset tietää parhaiten on Skohanin perjantait. Sitten on ihan päiväduunissa aluepäällikkönä yhdessä myyntitoimistossa, että siellä on vedän yhtä myyntitiimiä. Et se on ihan tosi mielekästä hommaa sekin, että se on viihdyn tosi hyvin. Okei, myyntimiestä ja on tosi paljon tapahtumia erilaisia, joo, missä olet mukana. Ja wow, mitä sä, niin kuin, milloin sä lepäät? No siis mulla on se, että sunnuntai on mulle aika sellainen vahva lepopäivä. Et, niin kuin, ja kuten sanottu, joo. Kyllä se, että kun tekee yökerhotapahtumia, painosana yö, koska tosi pitkiä yöitä, varsinkin noin aukioloajat pideni, niin kuin, että ne on viiteen asti, niin kyllä se tekee ison eron heti. Mutta se on taas se, että kun tekee jotain, mikä on kivaa ja viihtyy sen parissa, niin ei silloin tunnu raskaalta. Mm, niin, näinhän se on. Mm. Raimaa joka suuntaan, sitä mennään. Hei, pitäisikö meidän ottaa skabaa tähän väliin? Joo, eli tämmönen 5 sekunnin haaste. Joo, eli meillä on ollut, aina kun on tullut vieras, okay, niin me kysytään kysymys. Meillä on 6 kysymystä ja sulla on 5 sekuntia aikaa vastata kuhunkin kysymykseen. Joo, ja me laitetaan täältä sitten kello. Joo, me laitetaan täältä kello. Ja haluatko sä kysyä? Joo. Kysyläpä eli sä. Ensimmäinen kysymys on, että 3 lempikenkämerkkiä. Nike, Adidas, Puma.
Joo, okei. Okay. No tää kello nyt täällä pyörii, mutta ei näköjään kuulu, mutta ei se mitään. Sitten kolme idolia. Mun isä, mun äiti ja... Ai perhana. En mä tiedä, mä oon tosi huono fanittamaan ihmisiä. Mut äiti ja iskää kyllä. No. Mä katson tosi paljon ylöspäin. Toi hyvä. Ne on molemmat ollut yrittäjiä pitkään, niin arvostan sitä tosi paljon. Kolmas kysymys. Kolme ruokatuotetta, mitä sulta löytyy aina jääkaapissa? Oltermannin juusto, oivariini ja ruisleipä. Nice. Aikaakin jäi yli. Niin, oho, se tuli nopeasti. Joo. Neljäs kysymys. Kymysys. Kymysys. Kolme parasta piirrettäsi. Varmaan sosiaalisuus, positiivisuus ja semmoinen ahkeruus. Herra jumala, tähän menee kuin vettä vaan. Viides. Kolme asiaa, jota kaipaat lapsuudessasi. Semmosta huolettomuutta. Sitten, no joo. Yksi meille. Okei, sitten jatka vaan. Ja, huolettomuutta, sitten sitä, kun ei niinku, pysty vaan niinku, periaatteessa vaan pelaa fudista tai jotain tällaista niinku, ilman... No, ehkä kaikki liittyy siihen huolettomuuteen, ettei ollut hirveästi mitään vastuuta. Ja, ja sitten mulla on kans, koska joudun loukkaantumisten takia lopettaa tanssimisen, niin sitten oli kans se, että ikävä tanssii, mikä oli sitten lapsuudessa tosi vahvasti läsnä. Joo. Hyvä. Joo. Ja viimeinen kysymys, kolme lempibiisiä. Voi perhänä. No niin. Siis mitä musiikkia sä kuuntelet? Kun mä kuuntelin niin laidasta laitaa. Niin. Siis mun playlistilla, siis se oli hauska kun oli tää, että Spotify sanoi, että en laittu sen nyt niinku sun unelmafestarit sen mukaan, mitä artisteja sä olit kuunnellut. Oho, mulla niinku se on semmoinen. Joo, sit mulla oli semmoinen niinku, tyli kuunnellut artisti oli Drake, sit toiseksi kuunnellut oli Andrea Bocelli, kolmanneksi JVG, niin, ja sit neljäntenä, olisiko tyyli ollut, se oli joku rockimä, tuli Princea mä kuuntelin niinku silleen neljänneksi eniten. Sit se on silleen, niinku, että se ehkä sanoo, miten laidasta laitaa. Et, tykkään kans, mä tykkään nyt tosi paljon nyt viime aikoina. Mä tykkään kuunnella levyä paljon. Mä kuunnellut tuota Iben, sitä, sen uut levyä. Mikäs nyt sen nimi? Ibelius. Joo, just se. Niin sitä mä oon kuunnellut tosi paljon. Et siinä on tosi hyviä biisejä. Että olin just sunnuntainkin keikalla kattoo Ibeä. Niin. Okei. Okay. Et joo, et mitä muuta. Meek Millin uusi levy oli tosi hyvä. Se Champions ja ei muuta. Ja sit kuuntelin paljon vanhempaa musaa, just 70-90-luvun rockia. Mutta tosi laidasta laitaan. Okei, tosi laidasta laitaan. Niin, onko mitään, mitä sä et kuuntele? Niin kuin missään nimessä? Mä en oikein siis mä kuuntelen sitäkin nuorempana, mutta nykyään mä en enää oikein kuuntele semmoista niinku tosi raskasta heviä. Mä tykkään kuunnella joskus semmoista aika melodista, raskasta heviä, mutta jos ne on semmoista örveä, niin siis silloin mä en niinku sitä hirveästi niinku tykkää kuunnella. Ja sit ehkä semmoinen niinku tosi poppi, niinku ei ehkä ihan myöskään lähe, et semmoinen niinku tosi radiopoppi, ei ole ihan mun juttu. Joo, niinpä. Hei, tää on ollut tosi viihdyttävää, kiitos. Ja meillä on, ollaan saatu tosi hyvä briefi Sneakerbassista. Onks vielä jotain, mitä sä haluat sanoa kuuntelijoille? Ostakaa liput. Paljon maksaa lippu? Onko se 15 euroa tällä hetkellä, niin ei ole hirveä paha. Niin. Ei, ja mitä me kuultiin tuossa aikaisemmin, että mitä kaikkea sieltä löytyy, niin todellakin on. Joo, ja siis on se värtti. On just se, että niinku, et, varmasti löytyy kaikille jotain mieluisaa. Ja just se, että ei ole vaan se, että siellä niinku, olisi niitä kenkiä, vaan siellä on oikeasti se, että jos sua ei kiinnostaisi kengät hirveästi, niin sulla on varmasti jotain tekemistä. Et. Niinpä. Joo. Kyllä, todellakin. Käykää yytsiä. Ja kiitos Scott vielä paljon, että tulit vierailemaan. Joo. Ja paljon tsemppiä kaikkien sun tapahtumiin. Kiitos. Sekä kouluun. Kiitos. Ja hyvää vappua. Samoin. Tulee, onko isot vappusuunnitelmat? Ihan töissä menee. Töissä meillä menee. Parit vappukekkerit. Niin, niin eli tapahtumia pukkaa. Kyllä, kyllä. Ja sit ei pysty oikein nyt, kun on toi Sneakerbass, niin pakko kans senkin takia ehkä olla juhlimatta sitä. Ehkä silloin vappupäivänä niin pitää mennä vetää haalarit ekaa kertaa päälle 2 vuoteen. Niin, no niin. Katsotaan. Hyvät suunnitelmat. Mutta hyvä. Kiitoksia.